Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Prodigy Pro Tourin kesän 2021 toisen osakilpailun kolmannen kierroksen ensimmäistä videota. Minä olen Arttu Hiltunen ja minulla on täällä mukana seurustamassa Rauli Rändi Savela. No niinpä onkin vaan. Minusta tuntuu, että ne ihan äsken selostettiin ykköskierros ja nyt ollaan jo viimeistä viien. Niin tuntuu siltä, että just äsken selostettiin ykköskierros viime vuonna. Niin viime vuonna, joo. Niin. Meillä on mahtava porukka tässä katsottavana, eli sieltä 5-8 lähteneet Seppo Paju, Mikael Häme, Oskari Wikström ja Tampereen oma poika Kalle Lehtinen. Minusta tämä on aika hieno jahtikortti, että ei muuta kuin pamautetaan pyssy ja lähdetään jahtaamaan. Juuri näin. Seppo on tietysti tunnettu siitä, että sitä ei nämä kameroiden edessä heittäminen paljon ujosuta, mutta mitäpä olet Lehtisen Kallesta? Ei ole tainnut aiemmin olla ainakaan tämän kokoisen tuotannon edessä. Tuskinpa on ollut ja saa nähdä, että miten se sieltä lähtee luistamaan. Että kyllähän se kamera aina jännittää. Ihan varmasti, ainakin ensikertalaista. Aloitetaan tosiaan Tampereen Frisbeegolf-keskuksen ensimmäisellä väylällä, jota on tämän drone-kuvauksen jälkeen pikkusen lyhennetty johtuen tosiaan rankkojen sateiden aiheuttamasta nurmivauriosta ja tulvista. Kori on tosiaan noin 30 metriä lyhyempänä kuin mitä tuossa videolla äsken näkyy. Ja ensimmäisenä heittämässä on Pajun Seppo. Olisiko jopa, että Seppo tässä ihan midarilla lähtee heittämään? Ainakin midarilta näyttäisi kyllä tämä lentoradan perusteella ja aika lailla optimi avaus. Joo, ei tuosta nyt... Ei tuosta nyt voi oikeastaan, mutta kun tänne pitemmälle voi heittää, mutta ne... Sen keskemmälle väylää ei kyllä pääse. Joo, aivan loistava avaus. Seuraavana vuodessa Mikael Häme ja näytäisi olevan midariavaus täälläkin. Ei paljon feidalle tämä heitto ja se on vähän pitemmällä sitten kuin Seppo. Joo, joka tapauksessa molemmat on aivan ihanteellisella pirkkopaikalla. Kyllä. Mitähän tuo Oskari... Oskari riittäisi käsi varmaan heittää melkein korille asti tässä, mutta maltillista heittoa lähtee ja pikkusen liian oikeaan reunaan ja ai. Sinne meni lampeen ja nythän tosiaan säännöt on semmoiset tässä, että tuolla oikealla puolella ei tuolla kohtaa vielä ole auttia, vaan siellä on tuommoinen niin sanottu relief-alue, eli helpotuksella pääsee takaisin peliin, mutta ilman rankkua ja Kalle löytää samalla sen paikan tuolta vasemmalta puolta väylää. Se saa nähdä, että minkälaiseen paikkaan Kalle joutuu, että ne, vaikka sieltä se vapautus tulee, niin näytti, että aika syvälle mentiin. Oskari! Pistää ihan hirvittävän pitkän kämmenheiton siitä. Tuo oli 130 metriä. Se varmaan oli 130 metriä, tuonne pieni ylämäki vielä ja metrin korkusena. Oskari näyttää sitä, että mitä mahdollisesti tällä videolla tullaan näkemään enemmänkin. Tuollaisia epäinhimillisiä heittoja. Joo, ei mä tuota osannut odottaa ollenkaan. Että olin minä arvoin, että se palaa kanssa vaan tuohon väylälle ja nelosta korttiin. Joo, mä olin, että ne siirrytään tästä nopeasti Kalle heittoon. Ja... Kalle pelasi lyhyen tuohon väylän vasempaan reunaan. Aika semmoinen odotunlainen heitto hankalasta paikasta. Seppo pistää oikein hyvän lähärin sinne pikkusen lyhyeksi kuitenkin. Joo, se on kuitenkin ensimmäinen väylä. Ja ensimmäinen putti, niin se on ilkeä, jos se on vähän liian pitkä. Katsotaan, miten Mikaella kääntyy kiekko tässä. Näytäisi aivan mahtavan hyvältä heitolta. Ja siinä nyt ei jäänyt semmoista jännittävää puttia enää. Ei, kyllä tuo, niin tuolla on mukava aloittaa tämä kierros. Sitten Lehtiskalle heittää sieltä lähärin putterilla. Olisiko pikkusen liikaa ruutia, taitaa olla, ja siitä jää... Vähän yli 10 metrin putti. Tuota ei varmaan haluaisi itselle kyllä. Ei ollut kovin pitkä lähestyminen siinä. Seppo jätti tosiaan vähän liian lyhyeksi tuon lähestymisen ja sitä kautta joutunut sitten kaukaa puttamaan birdiä, mutta katsotaan miten osku. Tämä olisi hurja birdi. Meneekö? Ai. Hyvä haku. Pikkusen vaan lyhyt. Vähän tuommoinen varman päälle putti, että ei yrittänyt sille niinku tuhota koria, niin kuin joskus Oskari tekee sillä. Joo. Katsotaanpas, pystyykö täältä nyt
Kalle pelastamaan tilanteen, että ne... Par putti on kyseessä. Todella hyvä putti. Kyllä, siis ensimmäisellä väylällä tuommoinen putti, niin se yleensä, se tykkää sanoa, että niin tästä voi tulla hyvä kierros. Joo, varmasti antaa itseluottamusta tuohon tekemiseen ja poistaa sitä pahinta jännitystä tuolta puttikriiniltä. Mikael otti hienon birdin siitä ja heti samalla yhden heiton Seppoa kiinni ja tasatilanteeseen. Oskarille, Kallelle ja Sepolle paarit. Ja Mikael ainoa birdi. Mikael pelasi väylän aika lailla oppikirjamaisesti. Joo, no ei siinä nyt jäänyt oikein valittamista. Että... Kaksi hyvää suoraa heittoa ja sitten tuollainen lähes nostoputti. Kyllä. Väylällä 2 varmasti saadaan nähdä isoja haiserheittoja, kun nämä miehet yrittää löytää jonkinlaisen reitin tuonne korille. Minä suurella mielenkiinnolla odotan, että minkälaista linjaa se Oskari heittää tässä. Niin, Oskari ehkä maailman pisimmälle heittävänä pelaajana. Sillä on käytössä semmoisia heittoja, mitä muilla ei ole. Joo, niinpä niin. Mietin, että ne... Oskari näyttää, että heittäkääpä perässä. Ja sitten niin kukaan ei voi. Niin. Ei kukaan. Mikael, näistähän kukaan ei missään nimessä ole mikään huono heittäjä. Mutta Oskari on vaan tosiaan vähän vielä eri liigassa. Joo, kyllä silloin puhutaan näistä muutaman prosentin pelaajista. Mikaelin avaus jäi pikkusen harmisen kauas, siitä on vielä aika paljon putattavaa. Seppo lähtee hakemaan vähän jyrkempää linjaa tässä ja mahdollisuus oli päästä vähän pitemmälle, mutta kiekko tyssäsi aika lailla siihen, mihin tuli alas. Joo, kyllä. Siellä varmaan Oskari kävi kehottamassa puita, että jos viititte siirtyä, niin ei satu teihin. Onpa korkea heitto. Siinä on... Mutta sinne, puista läpi. Puista läpi. Ja se varmaan olisi ollut vielä lähempänä. Niin, todella, se olisi varmaan kilahtanut. Joo, no. Ja korinkin olisi voinut osua. No niin. Ja Kalle heittää viimeisenä, ja tämäkin näyttää tosi hyvältä. Joo, siellä oli 3 semmoista tyypillistä avausta, millä otetaan parinkympin puttia sinne. Jaha, siellä on rastaita paikalla myöskin saapunut ihmettelemään. Niin, no yleisöhän ei ole saanut olla, mutta... No, linnut ei ole varmaan lukeneet metriksistä tietoja. Siinä oli... Se voi olla hyvä haku, mutta se vaan jäi pikkusen lyhyeksi. Ala rauta. Seuraavana puttamassa Mikael. Nyt on ainakin korkeutta, mutta pikkusen jäi lyhyeksi oikealle puolelle. Ja Kalle. Pysyykö... Ensimmäisen väylän putti. Siinä oli huikea putti. Ai et. Hyvä haku. Hyvä Kaikki haku. Paukuttaa vähän alas. Mutta Oskari saa tuosta yhden askeleen korkeammalta putata. Niin. Joo, tää on merkittävästi helpompi. Kyllä, kaiken järjen mukaan tämä ei silloin jää alarautaan. Aivan. Eikä jäänyt. Hieno putti, hieno perdy. Ja todella... Erinomainen pöydä siinä mielessä, että tältä väyltä ei niitä kakkosia ihan kovin montaa tule. Tällä saavuttaa kyllä. Ja Oskari tietää itsekin, että joo, siinä nyt oli tehty jotenkin semmoista, mitä muut ei tehnyt. Siinä oli nopea prinsessa tervehys. Vai prinssi? Olkoon kummin vaan, mehän ei tuomita. Me ei tuomita. Hieno putti ja näkyy selvästi Oskarista, että oli tyytyväinen, sai tuon pitkän sisään. Niin nyt on taas sitten... Vielä taas enemmän sitä itsevarmuutta niin seuraaville väylille. Joo, siellä kuitenkin jahtaamassa ollaan, niin sen pitäisi melkein laittaa 18 väylää kaasupohjaan ja sitten katsotaan, päästinkö maaliin asti. Aivan. Väylä 3. Tässähän on kysymyksessä hyvin pitkä Anheuser-heitto, jos oikean käden rystyheittoa lähdetään tässä hakemaan. Ja tässä on äärimmäisen tärkeää, että sitä kiekkoa ei käännä liikaa. Joo, sitä ei tuolla oikealle ei halua missään nimessä. Että ne, sieltä on, kutsutaan sitä nyt vaikka bogimetsäksi. Bogimetsä. Jos sinne heität, niin
No sieltä saa juuri mitä tilasit. Tässä Oskulla tosi hirveän näköinen heitto, jos kääntää vaan pikkusen enemmän. Ja se ei aivan tarpeeksi kääntynyt, mutta se meni sentään tuolle vasemmalle puolelle mettää. Ja sieltä ei ole kuin varmaan 5-16 metriä ehkä korille, ja korkeintaan 20 metriä korille ja vain muutama puu ees. Joo, ja se vielä meni aika hyvin tuosta ensimmäisestä puista läpi, että niin siellä on ihan tuommoinen varmaan rehellinen putti. Mikaela karkasi pikkusen liian oikealle ja otti noihin viimeisiin suojapuihin tuossa, mutta siitä jäi esteetön lähestyminen korille. Joo, päästiin kuitenkin tämä pokimetsän yli. Kyllä. Seppo hakee merkittävästi matalampaa linjaa ja tämä ei kyllä ehdi kääntymään tarpeeksi. Se jäi nyt varmastikin 30 metriä lyhyeksi ja tuolta voidaan kyllä birdi laskea pois jopa Sepolta. Joo, se on tuota niin hyvin vaikea putti. Ja nyt sitten Kalle laittaa mun mielestä parhaamman näköisen avauksen näistä. Aivan pikkusen otti tuonne puulatvaan, mutta tuli kuitenkin tuonne noin 14 metrin putille. Joo, joku semmonen matka siinä varmaan on. Itse asiassa näkyykö tuossa Mikaelin kiekko tuossa oikealla? Taitapa olla. Kylläpä tuli hyvin läpi ja se on tainnut Seppo kahtaa sen Väinön videon, koska oli tosi lähellä tuo putti. Hyvä haku. Oli hyvin hyvä. Mikaelin putti seuraavaksi ja birdi on silmissä, mutta ei korissa. Harmillisesti ei sekään onnistunut ja selkeästi Kallella paras avaus, koska pääsee puttamaan viimeisenä. Uff, Oskulla pikkusen liikaa hyssää tuossa putissa ja se ei sitten tuonne koriin asti päässyt. No hyvin läheltä kaikki on ampunut. Mites Kalle? Vai pitäisikö sanoa, että hyvin kaukaa, hyvin lähelle? Ai. Kallella hyvä keskelle koria, mutta vähän liian ylös. Joo. Ja nyt näyttää siltä, että jos Oskari saa tämän sisään, niin kaikille kolmoset. Oi. Siinä harmillinen puttiralli on tulossa Oskulle. Ja onneksi. Se katkaistiin hyvin nopeasti, joo, mutta tuo on aina harmillista. Siinä nyt syötiin se edellisen välän birdi saman tien pois. Toivottavasti oli herkullista. Ei tainnut olla. Ei varmasti olla. Mikael pisti aika vaivattoman näköisesti melko ylös. Siinä olisi voinut käydä vähän katastrofiakin, mutta ei käynyt. Seppo jatkaa varmaa paarin tekemistä ja tietää, että sillä pitää edelleen tässä heittuessa ykkössija. Kallelle myöskin yhtä lailla kolmas paari putkea. Sitten otetaan pieni kävely tuonne väylälle numero 4. Väylä numero 4 täällä sentterillä näissä kisoissa on hyvin pitkä ja vaativa paarnelonen. Tämä on kyllä niin haasteellinen paarneli siinä mielessä, että ne useimmilla radoilla, sinäkin tiedät. Ensimmäinen avaus on driveri, kyllä, ja seuraava putteri. Mm. No täällä se ei ole niin. Mä rohkenisin väittää, että aika monella muulla radalla tämä olisi par 5. Voi pitää paikkansa, mutta tämä on kaksi ihan rehellistä drivea. Kyllä, ja täysmittaista. Siellä Mikael laittaa oikein hyvän näköisen drive, mutta taitaa pikkusen feidata liikaa tuonne vasemmalle puolelle. Jäädä, itse asiassa niin, sitä, se taisi jäädä vähän metrejäkin pois, että oliko pikkusen liian jyrkkä kulma siinä kiekossa ja olisiko jopa vähän liian vakaakin kiekko ollut, että minkälaiset tuulet tuolla tullon sunnuntaina oli, että oliko se näin äkkiseltään, siitä on kuitenkin jo melkein päivä, niin en kyllä muista yhtään. Eihän tuolla kamaasti näytä lehtiväräjävän, että ei varmaan tuultakaan sitten yrittänyt siinä sitten kompensoida. Seppo taas heitti ihan ihanteelliselle paikalle. Tää on niitä Seppo-heittoja. Seppo tykkää heittää pitkälle ja sehän meni sinne. Menikö läpi? Jos meni, niin Kalle on varmasti loistavassa paikassa. Kyllä, ja mikäli ei mennyt läpi, niin sitten ollaan hankalassa paikassa. Ja Oskarilla riittää kyllä ainakin käsi tähän väylään. Siitä ei jää kiinni. Eri asiat, tuleeko onnistumisia,
vähän oikeassa reunassa tämä heitto. Otti oksiin ja tippui keskelle väylää, mutta tosta on varmaan 170 korille. Joo, ja kulmahan on hirveän vaikea, että niin. Mutta jos joku voi tuon 170 heittää korille, niin se on kyllä osku. No kyllä se perille meni, että vaikka noihin loppupuihin nyt otti. Niin. On se putilla. Joo. Siis aivan käsittämättömän kova heitto. Ja vaikka ei tosiaan ihan sinne korille asti päätynytkään, vaan otti noihin oikean puolen puihin, niin ei varmasti ole missään nimessä tyytymätön tuohon suoritukseen. Sen sijaan meillä on, että Mikael on tuohon heittoon kyllä tyytymätön. Joo, se oli, avaus oli vähän arveluttava ja tämä oli varsin arveluttava tämä toinen heitto. Ja katsopas, kun Kalle pääsi tosiaan läpi. Täältä on nytten, on paljon helpompi pelata sitten tuota lähestymistä. Iso kääntävä driverin heitto ja nyt olisi niin kuin mahdollisuudet päästä sinne mukille asti. Näytti huikea hyvältä ja eikä vaan näyttänyt. Sehän meinasi olla kakkonen. Mutta katsopas. Meillä jäi vähän nyt tuossa tuo, että kuinka pitkä tämä Sepo avaus olikaan. Niin tästä ei varmaan ole kuin 110 ehkä korille. Aivan hirvittävän pitkä avaus oli ja... Todella mainio lähäri. Pikkusen feidas liian aikaiseen, mutta... Kyllä varmasti on tyytyväinen tuohon lopputulokseen. Ja tässä Mikael ihmettelee, että kyllä tämä frisbee golf vie miehiä aina mitä ihmeellisempiin paikkoihin. Esimerkiksi tämmöiseen paikkaan, missä ei varmasti ole ennen käynyt, eikä kukaan ole varmasti harjoitellut tätä heittoa. Joo, itse olen harjoitellut tätä heittoa tosi paljon. Se ei mennyt aivan läpi ja sieltä jää vielä korille pelattavaa. Eli tässä on nyt periaatteessa Mikaelin paariputti nyt sitten. Hankalan näköinen asento ja melkein pelkällä kädellä pitää heittää, mutta ai. Hyvä yritys kuitenkin. Siis hirmu hyvä yritys tuli sieltä. Harvi vaan, että kun ajoi tuohon koria kohti, niin jäi sitten 10 metriä palattavaakin. Osku birdiputti. En olisi kyllä tuolta avauksesta. Ei missään eikä kukaan nimessä. Muu olisi voinut ikinä päästä tuollaiselle paikalle. Ehkä joku joskus. Mutta ei saanut Oskukaan siitä nyt sitten birdia, mutta varmasti avausheiton jälkeen parikin tyytyväinen. Nyt Sepolle vaan putki auki. Eikä! Kuinka lähellä? Alarautaketjut pialle. Siellä on vielä Mikael ja itikat häiritsemässä puttaamista. Mutta ei haittaa. No tuo oli kyllä niin ansaittu poki, ei siinä... Ei sen kummempia. Että kyllä, ja onneksi tuli vain yksi poki. Joo, siinä oli paljon, siis loppuvuotaminen kuitenkin hyvin nopeasti, että siinä mielessä hyvin korjattu tilanne. Voi ei. Ai ai. Siinäkin saattoi Kallea vähän itikka korvasta siinä kuiskutella, että ei tuskella putaa tärsille. Oskulle paari. Sepolle paari. Ei maistu. Sano, että ei maistu. Ja Kalle nostaa tästä myöskin paari. Ja näin, Seppo ja Kalle on pystynyt bogit välttämään. Joo, ollaan pysytty siinä paarin tuntumassa. Tai itse asiassa kaikki on paarin tuntumassa. Kyllä, kaikki on pelannut tähän mennessä koko radan paariin. Mikaelilla yhdellä, ja Mikael ja Oskari yhdellä birdillä ja yhdellä bogilla. Mutta nyt, jos niitä birdejä jostain tulee, niin... Tässä olisi semmoinen väylä, että ne aika lailla tarjottimella tarjotaan. Kyllä mä sanoisin näin, että jos pitäisi tästä vedonlyönti tehdä, niin sanoisin, että 4/4. Yksi missi, 3/4. Okei. Seppo laitto aika lailla sisälinjaan ja ai. Sieltä... Oho! Tämä oli kyllä yllättävä. Se näytti hirmu hyvältä kyllä. Joo, se oli vaan sen verran vakaa ja hidas kiekko, että se ei sitten ihan tuonne... korille asti jaksanut sinne pitää sitä liitoaan ja feida sitten tosiaan sinne vasemmalle auttiin. Ja tämä näyttää kovin samanlaisilta heitolta ja Kallekin pelasi. Nyt ei saatu edes 3/4. Toivottavasti edes 2/4. Tällä välillähän ei myöskään muistaakseni ollut spotteria, joten nämä ei, pelaajat ei tuonne tiille tiedä, että mihin se kiekko todellisuudessa on päätynyt.
Ja on mahdollista, että jos siellä on katsottu esimerkkiä vaan kavereiden heitosta, niin kaikki heittää Seppona tuohon vasemmalle alttiin. Siinäpä se, että niin kaikki on siellä, että vau, kylläpä Sepon heitto näytti hyvältä. Ja sitten siihen samaan. Ei. Voiko olla? Kolme auttia tällä päivällä. Oskari jäi niukasti peliin, mutta kolme auttia on kyllä todella hämmentynyt. Tämä on kuitenkin oikeasti aika helppo väylä. Kyllä. Aika hauska, jos tässä tosiaan kävi niin, että kaikki lähti seuraamaan Sepon. Niin, siis kun sehän näytti tiille hyvältä. Se näytti hirveän hyvältä ja eihän siellä kukaan pelaajista tiedä sitä, että ne. Oispa hauska oikeastaan kyllä. Niin. Seppo teki tuommoisen pienen jäyn. Minä olen kädessä ja te ette. Mutta Osku, hieno birdie. Joo, se ei lähtenyt ollenkaan tähän Sepo juoniin. Joo, se on varmaan Oskarin mielessä aina ajattelee, että Seppo heittää pitkälle, minä heitän vielä vähän pitemmälle. Ja joo. Tässä tapauksessa se kannattaa. Tässä tapauksessa kannattaa. Sepolle jälleen kerran paari. Onhan tuo harmillinen tilanne, mutta ei siitä kuitenkaan bogia tullut, niin siinä mielessä voidaan vaan siirtyä eteenpäin ja niin, siis tavallaan voidaan kuitenkin ajatella, että kaikki pelaajat pelaisivat kahdella heitolla tänne. Joo, kyllä. ollaanko me oltu siis oikeassa? 4-4. Mutta kortteihin tuli vain kolme paaria. Ja väylä 6. Tässähän on todella vaikea päästä tuonne aivan korille asti, kun tila on, sanotaanko, että rajallista. Joo, tuo kori ympäriltä. Aika hyvin on tehty tuommoinen vankila ja sinänsä mielenkiintoinen, että ne oikeastaan ei voi heittää sinne korille muuta kuin jollain aivan uskomattomalla kikka kolmosella. Aivan. Oskarilla jäi avaus vähän lyhyeksi, mutta semmoiselle paikalle siitä näkee kuitenkin putaten ja katsotaan Sepolla vähän toisen näköinen linja ja oho! Hetki, tämä näyttää kyllä kikka kolmoselta. Olipa hieno rolleri ja erinomaisesti onnistui jopa rinkinkin asti vielä siitä. Se on aivan mahtava heitto. Seppo on varmaan ainoa mies Suomessa, joka oikeasti osaa heittää rolleri. Joo, se on käynyt tuolla Amerikoissa vähän harjoittelemassa, että ne täällä useimmiten tykkää olemaan ties mitä kantoa ja juuresta eessä. Että no meillä ei nurmikkoa sillä tavalla hoideta kuin siellä. Joo, ei. Eikä tuolta golfkentille päästä pelaamaan kisaamaan että kanssa. Sitten Kalle pistää tosi hyvän näköisen heiton, mutta tämäkin jää vähän lyhyeksi. Joo. Se on ringin ulkopuolella. Se on tällä väylällä tuo aika lailla semmoinen minimisuoritus, millä voi vielä haaveilla birdie. Kyllä. Katsotaan sitten, minkä näköinen Mikaelin idea on tässä samannäköisen suoraan, mutta näyttäisi pikkusen kääntävän liikaa ja tuo tulee olemaan kyllä hankala paikka. Ai. Kyllä minä nyt sanon, että tuolta ei kakkosta enää tehdä. Tuo on semmoinen vankila, että sieltä saa nähdä pääseekö edes korille. Tuo on kyllä, matka on korille tuosta joku 13 metriä ja puita on 1000 välissä. Mut. Mistä se tuli se kiekko? Se jostakin ihmeen välistä ja osuu laitteeseen. Olin oikeassa, kun sanoin, että ei kakkosta siltä ota, mutta olin kyllä aika lähellä joutua syömään sanani. Joo, ei ollut kaukana. Aika hurja yritys oli. Että oli. Olisi hauska nähdä, että minkälainen pikkukolo siellä on ollut, mistä Mikael pääsi heittämään. Oskarilla on myöskin hyvä yritys, mutta pikkusen vasemmalle puolelle jäi tuo putti ja sen kautta ei tullut birdia, mutta jospa Kalle tästä. Ja Kalle taas laittoi pikkusen oikealle puolelle. Siellä vähän ketju heilahti, mutta ei tarpeeksi. No, mutta Seppo. Joko saahan Sepolle ensimmäinen birdie? Kyllä. Hienosti otti birdin tältä. Ja ansaittu todellakin. Kyllä. Aivan siis. Tämä on jälleen kerran niitä väyliä, joista niitä birdiä ei monelle tule. Ja Sepolle tuli. Joo, tällä varmasti voitettiin. Että jos edellisellä väylällä vähän hävittiin, niin nyt otettiin kyllä pois. Kyllä. Mikael otti paarin sieltä ja eiköhän tästä kaikki muutkin paarin pelaa itselleen. Matka on vähän ja suoritus on verrattain helppo. Silleen se hurjasti pelattu tämä väylä tältä puulilta, että ne kaikki
Seppo otti ainoana Pirko, mutta kaikki taisi osua ketjuihin. Joo, kaikki yritti. Kaikki pääsi kuitenkin yrittämään. Tai tuo Mikael ei ihan ketjuihin osunut, mutta laitteeseen kuitenkin. Joo, kyllä. Sitten väylä 7 onkin merkittävästi helpompi kuin edellinen väylä, mutta ei missään nimessä helppo. Niin, tällä väylällä varmaan ne paras mahdollinen heitto on laittaa liimaa kiekon pohjaan. Niin tai heittää jotakin niin kuin sahan terää tonne, että jo, jotain uppoutuu tuohon. Joo, jotain vastaavaa. No, tähän Seppo lähtee tuommoista ylikäytävää. Olisikohan jopa midari. Midari alas. 7-7-7. Todella on hyvä. Silti, on se silti todella hyvä. Mäen päällä ja siitä on vitosen putti ainoastaan. Jaha, Oskari hakee kämmeheittoa. Ja varmaan yrittää ihan tulla hyssellä vaan tuohon. Niin piikki hyssillä mäen päällä. Ei, kun tää oli paljon maltillisempi heitto. Maltillisempi, mutta kuinka vakaa kiekko. Oli kyllä. Kyllä se siihen aika hyssymään sen lopun sai. 9 metriä ja putattavaa. Ja tuo puttihan on tässä vaiheessa varsinkin, se on vaan laitettava. Kyllä. Sitten Kalle nätti heittävän kanssa midaria ja se pääsi kanssa. Oikein hyvä heitto. Kiekko päätyi hyvään paikkaan. Siitä on paljon mukavampi putata kuin tuosta Oskarin paikasta. Kyllä. Ja viimeisenä sitten Mikael ja Mikaelin kanssa vähän liian matala mun arvioisin. No, mutta hyvät pomput ja todennäköisesti vaikein puttipaikka. Kyllä. Mutta on puttipaikka ja kyllä nämä pitää. Siinä taitaa just olla 10 raja tuossa varpaiden kohdalla. 10 metrin putti ylämäkeen. Ouch. Ei ihan riittänyt, mutta ei tullut vahinkoa myöskään, että kun kori alle jää, niin varma 3. Sieltä Oskari kurkistaa. Tämä on niitä hetkiä. Make it or break it. Ja kyllä. And he makes it. Hieno putti Oskarilta. Seppa antoi mulle rohkeutta sähkyttäessä. Mä vähän mietin, että pitäisikö seiftaa. Mietin, Oskari on miettinyt seiftaamista. Mä luulen, että se ei tunne ehkä koko sanaa. Niin minäkin olen luullut. Puuttuu sanakirjasta sivuun. Ei. Tuossa olisi kyllä Seppo tuolla avauksella ansainnut kyllä birdin, mutta nämä pitää myöskin putata. Ja ihan oli tuota niin rohkea putti, ei siinä, mutta suoraan alarautaa. Joo. Ja viimeisenä Kalle. Joko nyt saadaan Kalle ensimmäinen birdi? Let's go! Kyllä! Hieno birdi. Joo. Eli Kallelle ja Oskarille birdit, Sepolle ja Mikaelle paaret tältä väältä. Tämä on sinänsä ilkeä väylä, että ne lähes tulkoon kaikki Pro Tourilla pääsee putille tuolla väylällä. Mutta joo, varmasti. Kukaan uskaltaa putata. Joo, ja sitten se, että jos tässä puttaat esimerkiksi kokonaan laitteesta ohite, niin matkaa seuraavalla putilla on sitten luultavasti enemmän kuin edellisellä. Kyllä. Sitten pelataan väylä numero 8. Ja tämähän on todella pitkä ja vaativa väylä. Joo, tässä par 3, 155 metriä ja minä rohkenisin väittää, että näissä kisoissa on mahdollisesti vain ja ainoastaan Oskari, joka lähtee hakemaan korille ja nythän me päästiin se näkemään. Kyllä se jäi peli. No huhhuh, vihreä lippu heilatti. Sepolla voisi olla myöskin. Joo, Sepolla varmasti on tuotani haluja tähän. Tämä on tosi hurja väylä lähteä hakemaan Pirkkoa. Joo, siinä on aika paljon kaikennäköisiä haasteita tulossa tuossa koriympäristössä. Ja tästä ei kuitenkaan se kolmosen saaminen ei ole kovin vaikeaa. Ja toisilta sen kakkosen hakemisessa taas sitten ne riskit on niin kovat. Mutta Seppo lähti hakemaan. Mutta jos ollaan jahdissa, niin sitten ollaan jahdissa. Ja Sepolla on kyllä kanssa. Onko pelissä? Hyvä, mutta minkä verran on pelissä? Onko? On. On se pelissä. Ilmeisesti. Siis huikeat avaukset Sepolta ja Oskarilta. Todellakin. Ja nuo huikeat avaukset, niin vielä tarvitaan aivan huikea putti. Niin, siinä korin takana heti on tuommoinen pikku lampone tai lätäkkö oikeastaan. Niin jos siinä putti ei jää sisään, niin luultavasti katsotaan sitten ympyrä 4 korttien sen jälkeen. Joo. Tämä on tästä todennäköisesti Kallelta
aika semmoinen rutiini lähestyminen. Ihan hyppyputilla hakee ja sillä pelataan vaan siihen korin vierelle, että ei tarvitse jännittää sen kolmosen laittamista. Mikaelilla on matkaa joku 25 metriä ehkä tässä. Periaatteessa niin kuin voisi jos jonakin päivänä laittaa sisäänkin tämän, mutta näyttää siltä, että pelaa ihan vaan. Tämä ei ollut se päivä. Ei ollut. Mutta nyt Seppo ja Oskari. Heitettiin semmoset avaukset, että niin nyt pitäisi hakea se putti. Seppo puttaa ohi, mutta onneksi peli. Jäi peli. Aika onnekas, rohkea putti, mutta niin. Joo. Ei, mun ennustus ei käynyt toteen tässä, että jos puttaa ohi laiteesta, niin se on ympyrä nelonen. Tuo oli kyllä laiskan näköinen yritys Oskarilta, että Oskari siinä pelotti se. No mä luulen, että sitä oikeasti pelotti tuo taka-auto tuossa ja pelasi tuommoisen vähän puoliyrityksen. Ja joo. Miten se meni se tuon Juhani Tammisen sanonta, että 95% yritys on 50% suoritus. Joo. Seppo nostelee paarin niin kuin luultavasti kaikki muutkin näistä. Mutta jos olisi pokerin pelaaja ja pitäisi prosentteja ruveta laittamaan tuolle Heiser-heitolle ja siihen se putti vielä perään, niin en minä laittaisi rahaa siihen. Joo. Kuulin puheita, että ilmeisesti Oskari oli mahdollisesti kakkoskierroksella onnistunut tästä pöydin ottamaan. En yllättyisi, jos on ainoa. Niin, koko kisa on ainoa. Niin, kyllä. Se on kyllä huikea suoritus. Ja sitten väylälle 9. Väylä 9 on näille herrasmiehille verrattain yksinkertainen suoritus putterilla suoraan. Joo, mutta yllättäen ollaan kyllä nähty tällä videokortilla, niin, että tämä väylä on osoittautunut yllättävän haastavaksi. Tai kyllä. siis se kakkonen tältä väylältä. Aivan. Ja kakkonen on ainoa, mikä tästä oikeastaan näille kelpaa. Vähän ehkä yllättynyt, että Oskari pelaa kämmänä tämä, mutta lopputuloksesta en ole yllättynyt. Miksipä ei pelaisi? Niin. Miksipä ei? Tuo on tuommoinen Oskarille perus kämmenlähäri. Joo. Todella hyvä heitto. Sitten Kalle heittää paikaltaan. Ja miksipä ei heittäisi? Miksipä ei? Miksipä ei? Se on aivan fantastinen. Se on myöskin tuossa niin sanotussa herään silmässä, bullseye. Sepolle. Tää on niin lähellä tää heitto, että pitää sille vähän niinku puoli tempolla laittaa, mutta sekin näyttäisi hyvin onnistuva. Nytkö näyttää siltä, että niin me kerrankin nähdään Starframe ja semmosia heittoja, mitä tälle väylälle odottaakin. Myöskin kyllä. Mikael laittaa erinomaisen putteriheiton siihen ja kaikkein lähimmäksi. Joo. Kylläpä oli. Nyt oli niinku esimerkillistä tekemistä. Nyt oltiin niinku, tätä ollaan odotettu. Aivan siis, no tässä onkin top 8 pelaajat meillä, että niin. Kyllä. Pitääkin heittää tuommoiset avaukset. Oletan myöskin, että kärkikortissa on kaikki laittanut tästä pöydät. Joo, minä en tiedä, mutta niin oletan, että juuri näin on päässyt käymään. Ja näin. Hyvä jätkää. Nyt meni niin kuin kuuluukin. Se oli, niin kuin tuossa sanottiin, että nyt meni niin kuin kuuluukin. Se oli ensimmäinen 9 väylää siinä. Olipa kiva katsella. Monennäköisiä suorituksia. Ainoastaan 2 bokia, mikä on aika, sanoisin, että harvinaista. Joo, siis tehokkaasti pelattu etuysi, mutta ne, oliko tarpeeksi vihreätä? Näin niin kuin, että jos sinne kärkisijoille pyritään. Niin. Siellä saattaa kärkipäästä karkaamaan, mutta tilannehan on tosiaan se, että Oskari ja Seppo on nytten -6 ja muut tulee sieltä vähän takaa. Kiitoksia, kun katsoitte tämän videon. Takaysillä ratkaistaan koko turnaus, joten sitä kannattaa sitten silmätarkkana seurata. Minä olin Hiltuse Arttu ja minulla oli mukana täällä selostamassa Rauli Rändi Savela. Nyt ei muuta kuin teille hyviä heittoja.